ensimmäinen taulu ja kohta sen tästä paljastan. Haluan tässä yhteydessä kiittää työryhmää, joka on ollut tässä meidän polkua rakentamassa. Tietysti isot kiitokset kursorille hyvästä yhteistyöstä. Suuremmoinen kiitos Erkille. Erkki on tehnyt suurimman työn tässä polun rakentamisessa ja suunnittelussa. Kiitos Miialle. Ja Ennikin on jossain. Kiitos Ennille. No niin. No niin. Eli tällä teemalla nyt sitten pääsette tuonne polulle. Aika velikulttia. Onko porukka varustettu? Tunnustelijat liikkeelle. Perässä mars ilman tahtia. Vähän niin kuin Raamatussakin, että kuva on Erkin kuva, mutta tarina on Markosta. Uusi toivo sai Vänrikin päättäväiseksi ja hän pani tuulemaan. Hietasta hän pyysi ottamaan johtoonsa ketjun oikealla siivellä tulevat miehet. Sillä hänen joukkueestaan olivat varajohtaja sekä molempien vasemmalla siivellä olleiden ryhmien johtajat kaatuneet. Hietanen veti ketjun kuntoon ja Rokka etsi aseman konekiväärillä. Koska miehiä oli suotta liikaa, kun Lahtisenkin miehet tulivat ensimmäisen kiväärin mukaan, jätettiin KK:lle vain Määttä ja Vanhala. Toiset saivat mennä ketjuun kiväärimiehiksi. Itse Rokka meni Vänrikin luokse ja sanoi: "Kuule Vänskä, missiä tarvitset oikein hyvää miestä? Tässä sinulla on sellainen." Jatketaan. Puolet porukasta on. Metsää eräällä Hietakankaalla, lähellä Joensuun kaupunkia.
tapansa mukaisesti koettivat ihmiset kaikkensa ponnistaen keskeyttää hänen työnsä. Mutta järkähtämättä hän poltti metsää niin laajalta alueelta, kuin katsoi tuleviin tarkoituksiinsa sopivaksi. Vuon Eversti huomasi ensimmäisenä, miten pitkälle oli ulottunut kaikkivaltiaan katse. Hän oli erään armeijakunnan esikuntapäällikkö, ja joukkoja sijoitellessaan hän huomasi paloaukean erittäin sopivaksi majoituspaikaksi. Suomen talvisota oli sodittu, sota, joka oli kaikista siihen astisista paras, sillä siinä voittivat molemmat osapuolet. Suomalaiset voittivat sikäli vähemmän, että heidän täytyi luovuttaa alueitaan vastustajilleen ja vetäytyä tämän johdosta syntyneen uuden rajan taakse. Joukkojen jäännökset kotiutettiin ja nuoria ikäluokkia kutsuttiin niiden tilalle. Palo aukea sai jalkaväkipataljoonan paikaksi.